Jo satojen vuosien ajan on puu ollut kodin suosituin lattiamateriaali. Puulattia on tyylikäs ja pitkäikäinen. Vuosien saatossa pelkistetystä ja viimeistelemättömästä lattiarakenteesta on kehittynyt todellinen taideteos, niin toiminnallisuutensa kuin ulkonäkönsäkin puolesta. Tänä päivänä parkettilattioiden kirjo on jopa yllättävän monipuolinen. Yksilöllisimpiinkin tarpeisiin ja mieltymyksiin pystytään vastaamaan. Tästä on kysymys. 3 kerroksesta aitoa korkealaatuista puuta, suunniteltu ja valmistettu parhaalla mahdollisella ammattitaidolla. Tukeva, ristiin liimattu rakenne tekee parkettilattiasta poikkeuksellisen kestävän, ja monet pintakäsittelymahdollisuudet tarjoavat mainioita lähtökohtia yksilöllisille sisustusratkaisuille. Laajasta valikoimastamme löytyy ratkaisu jokaiseen tilanteeseen. Ja käsittelemällä parkettia esimerkiksi lämmöllä, lakalla, harjauksella, öljyllä tai jopa lisäväreillä saadaan kodin persoonallisuutta korostettua vieläkin paremmin. Edistynyt ja korkealaatuinen lukkoponttimenetelmä tekee parkettilattian asentamisesta helppoa ja nopeaa, niin että se on mahdollisimman pian valmiina arkielämän kovaan käyttöön. Parkettilattia on kaunis ja edustava. Parhaimmillaan se onnistuu luomaan erityisen, persoonallisen leiman koko kodin sisustukseen. Ensisijaisesti se on kuitenkin valmistettu kestämään kaikki mahdolliset arjen haasteet. Pölyn, kosteuden ja monet askeleet. Vähän tarkemmin sanoen, vähintään 5,7 miljoonaa. Niin monta ihmistä käveli Saima-parketillamme Shanghain maailmannäyttelyssä vuonna 2010. Lattia kesti rasituksen moitteettomasti. Parkettilattioittemme laatu ja innovatiivinen suunnittelu on huomioitu 2 kertaa Red Dot Design-palkinnolla. Maailman johtavan suunnittelukilpailun tunnustus on selkeä todiste kyvystämme yhdistää tämän päivän sisustustrendit tinkimättömään käyttökestävyyteen ja toimivaan valmistusprosessiin. Vaikka nykyaikaisessa, useaan otteeseen testatussa parketissa on monia teknisiä hienouksia, se silti näyttää ja tuntuu perinteiseltä, käsin tehdyltä tuotteelta. Jotta parkettimme täyttäisivät korkeimmatkin laatuvaatimukset, tutkimme ja kehitämme niitä määrätietoisesti. Valmistusteknologiat ja kuluttajien odotukset muuttuvat ajan mukana. Pyrkimyksemme on tarjota vastaisuudessakin vain parhaita lattiaratkaisuja. Tämän päivän parkettivalikoimamme tarjoaa lukemattomia vaihtoehtoja. Valinnassa kannattaakin hyödyntää ammattilaisten asiantuntemusta. Me olemme palveluksessasi ja autamme sinua löytämään oman unelmalattiasi. Mahdollisuuksia on monta, mutta loppujen lopuksi vain yksi voi olla se oikea.